varmasti meidän monitoiminta perustuu siihen, että ihmiset itse tekevät ja ovat aktiivisia, vaikka me ei välttämättä itse niin kuin tiedosteta tai havainnoida, että siellä voi joku järjestö olla taustalla tai mukana toiminnassa. Et pelkästään palvelut, jos ajatellaan vaikka sosiaali- ja terveydenhuollon palveluita, niitä tarvitaan, ne on hyvin tärkeitä. Jokainen meistä jossain elämänsä vaiheessa on palveluiden piirissä, mutta että se ei tarkoita sitä, että sinänsä esimerkiksi kuntapalvelut pystyisi meidän kaikkia tarpeitamme täyttämään. Eikä se ole tarkoituskaan, vaan että ihmiset ovat itse aktiivisia toimijoita, kukin omine tarpeineen, kukin omine intresseineen myöskin ja elämäntilanteineen. Eli kansalaisjärjestöissä on monia sellaisia toiminnan paikkoja ja mahdollisuuksia, jotka voivat tukea ihmisten arkea ja selviytymistä ja hyvää elämää. Ja erityisesti täällä niin kuin lapsi- ja perhetyön tiimoilla niin on huomionarvoista, että meillä on hirveän paljon sellaista toimintaa, joka on kaikille avointa. Suomalaiset lastensuojelujärjestöt pitää perhekahviloita ja erilaisia vertaistuki avoimen matalan kynnyksen pisteitä ja foorumeita, jonne kuka tahansa voi tulla sen oman elämäntilanteensa kanssa. Sitten meillä on paljon vertaistukea, siis semmoisia ryhmiä, vaikka tietynlaisessa elämäntilanteessa elävien perheiden kesken, josta saa tukea, joka on osoittautunut niin kuin sen kunkin perheen arjen sujumiseksi hyväksi tueksi. Saa kuulla, mitä toisella perheellä tapahtuu ja vinkkejä ehkä sieltä, että miten arjessa voisi pärjätä paremmin. Ja pitkälti tietysti sellaisia, joilla on itse niin kuin omakohtainen tilanne, että paljonhan on sairaissa potilasjärjestöjä, jossa sitten perheessä läheisellä omaisella on tietynlainen haasteellinen tilanne ja sitä kautta hakeudutaan myöskin järjestötoiminnan piiriin. Mutta yhtä lailla lapsiperhetyössä siellä esimerkiksi pienten lasten avoimet matalan kynnyksen paikat tai sitten jos on haasteellisia elämäntilanteita tai lapsella sellainen tilanne, että tarvitsee jotain ohjausta, neuvontaa. Perhekoulu voi olla hyvä esimerkki siitä, että tilanteessa, jossa tuntuu, että oma apu ei välttämättä riitä, niin voi lähteä sitten toimintaan mukaan. Ja on ihan ok, että apua voi pyytää. Että me ollaan jotenkin ehkä vähän sellaisia niin kuin ydinperheessä toimivia ja ajatellaan, että meidän pitäisi itse pärjätä ilman mitään apua ja tukea. Että eihän ne aikaisemmatkaan sukupolvet ole niin tehneet. Että siellä on tullut apua toisella tavalla, mutta nyt sitä apua pitää ehkä enemmän osata itse hakea. Toisaalta mä heittäisin myöskin sen ajatuksen, että kyllä me jokainen, niin kuin, jokainen ihminen on tavallaan vastuussa myöskin siitä, että minkälaista Suomea me tänne rakennetaan. Lasten ja perheiden kohdalla, kun puhutaan, niin kyllä me toisaalta ollaan vastuussa myöskin sitten vähän niin kuin naapurinkin lasten tilanteesta ja kasvattamisesta, että meillä tavallaan niin kuin jokaisella on roolia siinä sanoa naapurin lapselle, jos se on liian vähissä vaatteissa ulkona, että nyt täytyy hakea lisää vaatetta tai meillä kullakin tietysti voi olla niin kuin omanlainen osallistumisen tapa, että jotkut voivat ottaa isoja askeleita, ryhtyä vaikka sijaisperheeksi, mutta että kaikkien tekojen ei tarvitse olla isoja eikä voikaan tietysti, vaan että me voidaan itse kukin tukea hyvinvointia, suomalaista hyvinvointia sellaisilla tavoilla, jotka me itse koetaan meille sopiviksi. Monilla järjestöillä on oma vapaaehtoiskoulutuskurssi, jonka vapaaehtoiseksi haluava joutuu tai saa käydä. Se valmentaa tietysti niin kuin tietynlaisiin vapaaehtoistyön tehtäviin. Vapaaehtoistyötä voi tehdä hyvin monella tavalla, että voi sitoutua pitkäksi aikaa vaikka jonkun henkilön tukihenkilöksi, mutta on ollut havaittavissa ihan selkeästi, että tämmöiset niin kuin pitkät sitoutumiset koetaan joskus vaikeiksi, että ihmiset eivät halua sitoutua enää niin pitkiksi ajoksi kuin ehkä joskus aikaisemmin. Ja tämmöinen niin kuin nopeatempoinen tai vähän kampanjatyyppinen ajattelu on tullut paljon selkeämmin esille, että voidaan antaa aikaa lyhyeksi ajaksi johonkin tiettyyn juttuun. Yksi järjestö on alkanut etsiä esimerkiksi keikkavapaaehtoisia, jotka tekevät niin kuin keikkaa. Se kertoo siitä, että voi tehdä keikan silloin toisen tällöin ja se ei tarkoita sitä, että mä niin kuin tiukasti sitoudun yhteen juttuun, vaan että silleen kun se sopii mun aikatauluun ja toisaalta se myöskin tavallaan niin kuin madaltaa sitä kynnystä, että
että voi mennä silloin, kun itselle sopii. Suomessa on tällä hetkellä rekisterissä noin 8000 sosiaali- ja terveysalan järjestöä. Voi tietysti olla haasteellista löytää juuri se oma, minkä puitteissa haluaa toimia. Ja tämä ei tietenkään ole niin kuin tarpeellista, että, tai ei ehkä ole mahdollistakaan kaikkea käydä läpi. Monet järjestöt on sitten perustanut sivustoja, omia kotisivuja esimerkiksi vapaaehtoisten rekrytointia varten. Että hyvä esimerkki on Vappu, vapaaehtoistoiminnan nettipohjainen palvelu, josta voi antaa omia tietoja, että minkälaista toiminnasta olisin kiinnostunut, miten voin aikaani antaa ja sitten masina ruksuttaa hetken ja antaa sitten sellaisia vaihtoehtoja, että jos pystyy vaikka sitoutumaan iltaisin tai viikonloppuisin tai tiettyjen kriteerien mukaisesti hakemaan sitten just mulle sopivaa toimintaa. Mutta kyllä tästä tietysti tulee ajattelu myöskin yleensä järjestöjen välisestä yhteistyöstä siitä, että on järjestötoiminnan logiikan mukaista, että järjestöjä on paljon, kun ne ovat syntyneet sieltä ihmisten eri kohderyhmien intresseistä puhumaan tiettyjen ihmisryhmien puolesta, antamaan äänensä sellaisille, jotka ei välttämättä itse saa ääntään kuuluviin. Kun tämä on ollut lähtökohta, niin toki meillä on syntynyt hyvin erilaisia ja monenmuotoisia toimintoja esimerkiksi vapaaehtoissektorille. Ja kyllä tämä tietysti on haaste järjestöille yhteistyön tiivistämiseen. Et monilla järjestöillä on hyviä toimintoja, mutta ne ei pelkästään niin kuin yksinään elä tai palvele niin kuin ne voisivat yhteistyössä tehdä. Eli järjestöjen keskinäisen yhteistyön tiivistäminen muussakin kuin vapaaehtoistoiminnan alalla. Yhtä lailla esimerkiksi ohjausneuvontatoiminnan erilaisten kurssien järjestämisessä sekä keskenään, mutta myöskin sitten muiden toimijoiden kanssa on hyvin tärkeää. Ja tässä tarkoitan esimerkiksi kuntaa, oppilaitoksia, seurakuntaa. Siellä kehitetään myöskin todella hyviä toimintoja. Ja että kun yleensä ne toimintaan osallistuvat ihmiset, on ne sitten lapsia, lapsiperheitä, vapaaehtoisia, he on kuitenkin asuvat tietyn kunnan alueella ja he ovat tavallaan niitä samoja asiakkaita tai samoja toimijoita, jotka sitten on joko järjestötoiminnassa tai seurakunnalla, että turhaan nämä eri toimijat riitelevät ja taistelevat näistä vapaaehtoisista, vaan että yleensä yhteistyöllä saadaan sitten ainakin kaksinkertainen etu ja hyötyjä sitten kaikille tahoille. Jokaisella lapsella on oikeus hyvään lapsuuteen, mikä tietysti haastaa meitä myöskin aikuisina, jos lapset elävät haasteellisissa elämäntilanteissa, niin se ei silti tarkoita, että lapsuus olisi huono, vaan että sitten muiden aikuisten, muiden toimintojen avulla, niin meidän jokaisen tehtävä on huolehtia siitä, että me saataisiin kaikille lapsille oikeus hyvään lapsuuteen. Ja se on tietysti yksi, mitä me yritetään tavoitella Emma ja Elias-ohjelman puitteissa.